Sari Arho Havreen, olet suomalainen, mutta erittäin kansainvälisen uran tehnyt Kiina-tutkija. Tervetuloa tänne vieraaksi tänään. Ö, ollaan viime aikoina Suomessakin muutamien merikaapeli-insidenttien vuoksi keskusteltu paljon Kiinan ja Venäjän välisestä suhteesta, josta siitäkin olet puhunut avoimemmin kuin ehkä 90% suomalaisista ja ylipäänsäkin eurooppalaisista Kiina-analyytikoista. Miten kuvailisit tuota Kiinan ja Venäjän välistä suhdetta loppusyksystä, tarkemmin 27. päivä marraskuuta 2024? No joo, kiitos vaan kun sain kutsun tulla tähän keskusteluun mukaan tosiaan niin mä oon aika paljon tutkinut Kiinan ja Venäjän suhdetta ja se on aika lailla läheisempi kuin mitä me ymmärrämme. Et heillä on todella läheistä yhteistyötä ja koordinaatiota ja se menee läpi hallinnon alojen. Ja sitten tietysti tässä se näkyvin ehkä meille ja se, joka aiheuttaa huolta eniten, niin on tämä sotilaallinen yhteistyö ja siihen liittyvä koordinaatio. Ja siitä ehkä se läheisin esimerkki on se, että tämän vuoden puolen välin mennessä niin Kiina ja Venäjä on yhdessä sotaharjoitelleet tai tehneet muita esimerkiksi terrorismiin liittyviä harjoituksia niin yli 100 kertaa. Tänä vuonnakin niitä on ollut jo useita. Kaiken kaikkiaan Xi Jinping ja Vladimir Putin on tavanneet yli 40 kertaa noin 10 vuoden aikana, ja se on tosi paljon tämmöisille valtionjohtajille. Ja he tosiaan niin kuin näyttävät pitävän toisistaan. Ja sitten tietysti niin kuin sopimustasolla niin he on tämmöisiä prioriteettipartnereita, ja Kiina varsinkin kertoo tätä tarinaa tai narratiivia tästä, että tämä on esimerkki suurvaltasuhteesta uudella ajalla, uuden tyyppinen partneruus muille, ja siellä toistetaan tätä uutta aikakautta, New Era. Ja tämä on mun mielestä aika merkityksellistä sikäli, että samalla tässä painotetaan sitä, eli erottaudutaan USA-vetoisista liittoutumista, ja painotetaan sitä, että kyseessä ei ole liittolaisuus, vaan uuden ajan tyyppinen partneruus. Mutta käytännössä niin Venäjä ja Kiina alkaa olla aika lailla liittolaisia, vaikka heillä ei ole tämmöistä niin liittolaisasiakirjaa ainakaan julkisesti. Ja toki tässä on sitten paljon niin kuin asioita, jotka Venäjä ja Kiinaa yhdistää, on tämä maailmanjärjestyksen muuttaminen josta yhteisissä julkilausumuksissa puhutaan paljon. Ja tämä on hyödyllinen suhde molemmille. USA on yhteinen vihollinen tässä on monia asioita, jotka hyödyttää näitä molempia maita. Eli tämä ei ole pelkästään semmoinen niin kuin vasallisuhde, niin kuin tämä usein esimerkiksi Suomessa on haluttu nähdä, että Xi Jinpingillä olisi joku erityinen painoarvo Putiniin ja Ukrainan sodan lopettamiseen, vaan se, myös Kiina hyötyy tästä suhteesta aika paljonkin. En nyt halua laittaa niin kuin sanoja suuhun tai ajatuksia päähän, mutta onko se niin, että tämä on nähty siinä mielessä vähän väärin, että on nähty tämmöinen vaan niin kuin vuosisatainen strateginen kilpailu, mitä Venäjällä ja Kiinalla on vaikkapa tietyistä alueista ollut, ja sitten ei ole nähty sitä, että ne loppujen lopuksi niin molempien regiimien perimmäisenä tavoitteena on oman valtansa kasvattaminen ja vallassa pysyminen, eikä se välttämättä ole tämmöisen niin sanotun perinteisen valtiointressiajattelun viitekehykseen menevää. Että onko tämä se virhe, mikä täällä on tehty, vai onko se jotain muuta? Joo, no siinä olet kyllä ihan oikeilla jäljillä, eli tässä hyvin usein toistetaan sitä, että Kiinalla ja Venäjällä on tämmöisiä niin kuin ongelmakohtia heidän suhteessaan, ja jotenkin niin kuin nämä ongelmakohdat olisi niin suuria, että kyllä nämä tämän suhteen tulee sitten pilaamaan. Ja näin varmaan jossain vaiheessa voi ollakin tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä lyhyellä ja mä sanoisin keskipitkällä aikavälillä, niin tämä on kaiken kaikkiaan erittäin hyödyllinen suhde molemmille. Eli niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin molemmat haluaa muuttaa tämän globaalin maailmanjärjestyksen suojelemaan juurikin näitä omia regiimejä ja kasvattamaan sitä omaa valtaa.
Ja nyt tästä on ikään kuin poistettu tästä suhteesta ne ongelmakohdat, eli alueongelmat, joita näillä mailla toki on. Mutta tämä yhteinen vihollinen USA on tässä niin kuin se ehkä suurin yhteen liimaava tekijä, mutta sitten tietysti tässä tilanteessa, kun Venäjä sotii Euroopassa, Kiinalla on omat intressit Etelä-Kiinan merellä ja Taiwanin osalta, niin on tosi tärkeää myöskin, että heidän välinen raja pysyy rauhallisena ja näin vapautuu sitten tietysti resursseja muualle. Toisaalta Kiina, Xi Jinping haluaa pitää Putinin vallassa. Se ei halua mitään demokratialiikettä Venäjälle eikä mahdollisesti levottomuuksien leviämistä Kiinaan. Sitten on tietysti tämä talouspuoli, minkä linssin läpi tätä usein Suomessa esimerkiksi katsotaan, että tämä vasallisuhde, että Kiina saa sieltä halpaa sitä ja tätä. Ja tämä on toki totta, että Kiina hyötyy energian osalta siitä ja erilaisten mineraalien ja muiden kaupan osalta, ja toisaalta Venäjä sitten hyötyy niin, että Kiina pitää tätä Venäjän sotakoneistoa käynnissä tällä taloudellisella puolella. Mutta sitten lopuksi tässä on myös tähän maailmanjärjestysajatteluun liittyvä etupiiriajattelu, eli Kiina tukee ja ymmärtää tätä Venäjän etupiiriajattelua. Ja tämä tietysti heijastaa Kiinan ajattelua sitten Taiwanin ja Etelä-Kiinan meren osalta, ja Kiinahan on ilmaissut, että Euroopan turvallisuusarkkitehtuuri on syynä tähän Ukrainan sotaan, ja se täytyy uudistaa niin, että kaikkien, eli Venäjän turvallisuushuolet otetaan tässä huomioon. Kiina ei puhu Ukrainasta tai ei mainitse Ukrainan suvereniteettia, vaan puhuu yleensä suvereniteetistä yleisellä tasolla. Niin, Kiina ja Venäjähän yhdistää se, että molemmat ajattelevat itseään ja ovatkin historiallisesti imperiumeja, ja imperiumeillahan tunnetusti niin on pehmeät rajat niin sanotusti, että ne ei ajattele samalla tavalla kuin kansallisvaltiot yleensä. No ihan semmoinen puolen minuutin pätkä, jos tähän otetaan vielä kontekstisi kuulijoille, niin mikä on sun oma suhteesi Kiinaan? Olet ilmeisesti asunutkin siinä maassa jonkin aikaa. Joo, mä oon asunut Kiinassa ja Hongkongissa 15 vuotta ja Kiinassa eri puolilla ja tehnyt oikeastaan koko työurani tavalla tai toisella Kiinaan liittyviä asioita. Väittelin Suomen ja Kiinan suhteesta 49-89 ajan jaksolta ja sitten olen kirjoittanut ja julkaissut paljon Kiinaan liittyvää tutkimusta. Mä oon myös tuon RUSin eli Royal United Services Institute Lontoossa ajatuspajan niin Associate Fellow ja siellä katson nimenomaan Kiinan ulkopolitiikkaa tällä hetkellä. Joo, sehän on kovin arvostettu laitos ja tavallaan Chatham Housen kanssa pidetty jopa tämmöisenä epävirallisena Iso-Britannian ulkoministeriön jatkeena. No puhutaan sitten Pohjois-Koreasta, jonka joukkoja taistelee tällä hetkellä tuolla Venäjän puolella Ukrainaa vastaan myöskin. Sehän on tämmöinen Kiinan pahapoika vasalli, että aina jos Kiina on jotakin halunnut tai Pohjois-Korea itse, niin siellä on otettu tämä ydinasekortti käyttöön ja sitten on yritetty Kiinan kautta usein onnistuneesti niin sopia, että he sitten rauhoittelevat näitä Pohjois-Korean ydinasetoimia. Ja tästä tulee vähän sama käytös mieleen, mitä nyt sitten on Venäjän kanssa yritetty tehdä. Mutta voiko ajatella, että Pohjois-Korea olisi todella niin kuin itsenäinen toimija suhteessa Kiinaan? Nyt oli uutisoitu hiljattain, että Kiina olisi pahoillaan näistä pohjois-korealaisista joukoista Venäjällä tai Venäjän Pohjois-Korean yhteistyöstä, mutta voiko tämä ihan niin kuin todellisuudessa olla näin? No, mä en ole niin kuin Pohjois-Korea-Kiina-tutkija sinänsä, mutta tietysti se pullahtaa siellä jatkuvasti esiin, mutta kyllä mun näkemys on se, että ilman Kiinaa niin Pohjois-Korea ei olisi, eikä se pystyisi periaatteessa pysymään hengissä millään tavalla. Ja niin kuin tuossa sanoit, niin Pohjois-Korea on tosiaan vähän semmoinen kuriton musta lammas, ja
kyllä varmaan sen kurissapito aiheuttaa Pekingille aika ajoin päänvaivaa. Mutta kuinka paljon ja miten, niin me ei oikeastaan sitä tiedetä. Sen sijaan mä suhtaudun vähän epäilevästi näihin lehdistössä olleisiin väitteisiin, että Peking nyt olisi kovin huolissaan tästä Venäjän ja Pohjois-Korean lähentyneestä suhteesta. Mä en usko tällä hetkellä, että ilman Pekingin siunausta tätä olisi edes tapahtunut. Ja tämä syy on ei niinkään Pohjois-Korea, vaan se, että Venäjällä on nyt liikaa pelissä, että se lähtisi ärsyttämään Pekingiä. Ja toisaalta sitten taas Kiinalle sopinee mainiosti se, että Pohjois-Korea, joka on jo sanktioitu kaikki mahdollisen tavoin, niin on se osapuoli, joka tässä toimittaa aseita Venäjälle ja joukkoja Venäjälle, ja näin Kiina pääsee ikään kuin pälkähästä ja jää vähemmälle huomiolle. Ja tämä kuvio niin kuin tuntuisi, että tämä sopisi Kiinalle tosi hyvin, koska selvästi Xi Jinping ei halua, että Venäjä tätä sotaa Ukrainassa häviää. Ja toki nyt on tullut ilmi se, että tämä Kiinan ja Venäjän oma sotilallinen yhteistyö, eli näitä droonien valmistusta Kiinassa, jotka sitten päätyy tuonne rintamalle Ukrainan sotaan, että kyllähän he suoraankin tätä yhteistyötä tekevät, mistä on yhä enemmän merkkejä. Mutta kyllä mun mielestä Pohjois-Korea tässä on niin kuin tähän kuvioon ihan hyvin sopiva partneri, ja tältäkin kannalta tätä asiaa kannattaisi katsoa. No, minkälaista roolia geoekonomia noin laajasti ajateltuna näyttelee tuossa Kiinan globaalissa strategiassa? Eli nyt kun puhutaan siitä, että Deng Xiaoping avasi taloutta 80-luvulla erityisesti, ja Kiinassa tuli sitten tämmöinen ensin halpatuotannon suurmaa, ja sitten maailmantaloudelle laajemminkin tärkeä valtio, joka panosti pitkään tähän vapaakaupan hyötyjen saamiseen, ja nyt sitten on ruvettu miettimään sitä, että mitä ne hiiret oli, mistä Dent puhui, että mitä piti saada pyydystettyä, eikä kissan värillä ollut väliä, niin kuin tämä kuuluisa sanonta kuuluu. Niin jos tätä Kiinan niin kuin globaalia strategiaa ajattelee, niin mikä rooli sillä taloudellisella, voi sanoa keskinäisriippuvuudella tai ihan romasti riippuvuudella siinä Kiinan vallan rakentamisessa on ja on ollut? Ja onko tässä tullut jotakin olennaista muutosta, sanotaan vaikka viimeisten vuosien aikana, mitä on lännessä ymmärretty paremmin kuin aiemmin, tai ihan Kiinan omassakin asenteessa? Joo, tässä tulikin aika paljon kysymyksiä, mutta jos mä aloittaisin sieltä, että siis Kiinahan tavallaan avautuu ja sulkeutuu, jos katsotaan pitkällä aikavälillä, toi tuossa Deng Xiaopingin esiin ja näin, niin silloin kun Kiina tarvitsee jotain, niin Kiina avautuu, ja sitten kun se on sen saanut, niin se taas sulkeutuu, ja tämä voi olla myös sektoraalista. Ja tässä mielessä niin kuin tavallaan tämä rikastuminen, jota Deng Xiaoping ajoi, niin Kiina avautui ja saavutti sen. Mutta Xi Jinpingille tässä on niin kuin ensisijaista on tämmöinen ideologinen lähestyminen ja hänen nämä ideologiset tavoitteet. Hän ei ole niinkään kiinnostunut tästä ekonomiasta, taloudesta. Se on niin kuin toissijainen, jolla sitten niin kuin näitä tavoitteita saavutetaan. Ja nyt G20-kokouksessa hän puhui tosi paljon tästä yhteisestä kehityksestä, Common Development, joka juontaa juurensa toisaalta tähän Kiinan globaaliin hallintomalliin ja siihen sen kehitysaloitepilariin, jonka taustalla sitten taas on tämä Xi Jinpingin yhteinen vaurausajattelu, tämä Common Prosperity. Eli nyt kun Kiina on riittävän rikas, niin siitä täytyy tehdä taloudellisesti tasa-arvoisempi yhteiskunta kansalaisille. Ja tämähän tietysti niin kuin, tavallaan Kiinan kommunistisen puolueen näkökulmasta, niin tämähän on ihan järkevää, eli hän vetää sen legitimiteetin puolueen vallalle sieltä massoista ja kansalaisten hyvinvoinnista. Mutta hän on pystynyt tätä tosi hyvin sitten käyttämään myös niin kuin kansainvälisessä narratiivissa ja Kiinan aseman vahvistamisessa hyväkseen. Eli tämä kaikki niin kuin tavallaan rakentaa Kiinalle sitä johtavaa roolia
kehittyvien maiden ja globaalin etelän keskuudessa. Ja hän toi tätä näkymää todella voimakkaasti esiin tässä G20-kokouksen puheessaan ja tarjosi Kiinan mallia suoraan nyt muille. Hän on ollut tässä varovaisempi aikaisemmin ja sanonut, että Kiinan malli ei välttämättä semmoisenaan sovi muille. Nyt hän sanoi, että jos me pystymme nostamaan väestön köyhyydestä, niin tekin pystytte tällä Kiinan tavalla. No sitten tätä voidaan tosiaan katsoa näiden riippuvuuksien kautta, miten me enemmän tätä niin kuin länsimaissa katsotaan, että Kiina on systemaattisesti rakentanut näitä taloudellisia riippuvuuksia ja sitten tämä on mahdollistanut käyttää näitä poliittisena aseena, eli puhutaan tästä weaponization of trade relations. Ja tämä on nyt se, minkä takia esimerkiksi Eurooppakin on hyvin hajanainen suhteessaan Kiinaan ja tämmöistä yhteistä linjaa on tosi vaikea saada, tai sitten komission tietyt tämmöiset aloitteet Kiinaa vastaan, niin ne vesittyy sitten siellä kansallisella tasolla, koska meillä on niin erilaisia riippuvuuksia Kiinasta, jotkut on hyvinkin riippuvaisia, toiset vähän vähemmän, ja tämä vaikuttaa sitten poliittisesti siihen, että miten Kiinaan suhtaudutaan. Ja tämä tulee jatkumaan tulevaisuudessa ja Trumpin aikana myös, että Eurooppa tuskin semmoista niin kuin Euroopan näkökulmasta, niin sitä yhtenäisyyttä on tosi vaikea saavuttaa. Kysymys on nyt ehkä tulevaisuudessa siitä, ja Trumpin aikana siitä, että käyttääkö Trump turvallisuutta tämmöisenä vipuvartena, että Euroopan on ikään kuin lähdettävä Yhdysvaltojen kanssa Kiinaa vastaan, ja siellä on sitten siinä diilin välineenä on Euroopan turvallisuus. Mutta nämä on kaikki semmoisia kysymyksiä, joihin meillä on vielä minkäännäköisiä vastauksia. No, minkälainen on ylipäänsä teknologian, erityisesti korkean teknologian, tekoälyteknologian rooli tässä Kiinan ja Yhdysvaltain välisessä valtakamppailussa, tai ehkä laajemmin Kiinan johtavan blogin ja lännen välisessä valtakamppailussa? Olet Business Finlandilla tällä hetkellä töissä, ja ehkä siitä jotain ajatuksia voisi myös sitäkin kautta olla. Joo, mä tosiaan vastaan meidän geopoliittisesta ennakoinnista, ja siellä katsotaan paljonkin disruptiivisia teknologioita ja tehdään tulevaisuusskenaarioita myöskin suurvaltakamppailuun liittyen, ja teknologia on tietysti tässä yksi tosi iso kysymys, ja tekoäly varsinkin. Ja missä tässä nyt mennään noin muuten, niin kyllähän Kiina on joillakin alueilla niin johtaa teknologiassa, mutta tekoälyn puolella kyllä näyttäisi, että USAlla on edelleen se johtoasema. He on myös kieltänyt tiettyjä investointeja kiinalaisiin tekoälysovellutuksiin. Euroopassa sitten on tämä taloudellisen turvallisuuden strategia, jossa näinä alueina, joita halutaan suojata joutumasta kiinalaisten käsiin enempää sitä osaamista, mitä meillä on, niin tekoäly on siellä ja kvantum ja nämä puolijohteet ja muutamia muita. Niin tässähän sekä tavallaan tämä länsiblokki, demokratioiden blokki, niin yrittää tässä kamppailussa Kiinan kanssa, teknologiakamppailussa, niin suojaamalla omiaan, niin pitää itsensä kilpailussa mukana. Eurooppa tässä on kyllä jäänyt nyt tosi pahasti sinänsä jälkeen. Mutta toisaalta sitten tämä ranking on vähän vaikeaa. Nyt tuli just Stanfordin yliopistolta tämmöinen ranking, jossa todettiin, että Yhdysvaltojen etumatkaa jopa kasvaa suhteessa Kiinaan. Ja Kiinassa tietysti ongelmana tässä lienee tämä niin kuin sensuuri ja kontrolli, että miten tekoälyä tältä osin niin kuin kontrolloidaan. Mutta onhan tässä sitten jotakin, ehkä pitäisikö sanoa toivonpilkahduksia siinä, että Biden ja Xi saivat vähän aikaan tämmöistä yhteisymmärrystä tässä, että tekoälyn ei anneta kontrolloida ydinaseita, vaan että ihmisten täytyy olla tässä niin kuin vastuussa. Ja sitten samalla ilmastiin yhteinen huoli tekoälyyn liittyvien riskien koordinoinnista
varsinkin liittyen sotilasapplikaatioihin, mutta tästä on vielä pitkä matka sitten tietysti mihinkään sopimuksiin, mutta ehkä tämä on semmoinen pieni alue, nyt kun tuo ilmasto varmaan näyttää aika mahdottomalta, missä ehkä voisi olla tulevaisuudessa näitä tämmöisiä yhteistyöplatformeja, missä pystyttäisiin jotakin yhdessä niin kuin koordinoimaan tai ainakin keskustelemaan, mutta sitten toisaalta tämä sotilasteknologinen kehitys liittyy tähän niin läheisesti, että on oikeastaan vaikea nähdä, että siellä ehkä mihinkään pitäviin sopimuksiin päästäisiin, mutta toki voidaan toivoa. Jonkinlaista eriytymistä tässä teknologiamaailmassa on näkyvissä myöskin, ja sehän on tietysti lähtenyt jo sieltä, että Kiinalla on omat palomuurinsa, Venäjä on irtautunut ja Venäjä on irrotettu näistä kansainvälisistä platformeista, ja tämä kehitys saattaa kiihtyä Trumpin aikana. No palataan sitten vielä vähän noihin Kiinan liittolaisuuksiin. Tässä käsiteltiin jo Venäjä ja Pohjois-Korea. Sitten yksi valtio, jota ei vielä puhuttu, mutta joka on myöskin samankaltaisesti haastamassa länsimaailmaa keskeisesti mukana, on Iran. Ja olen kuullut, että myöskin Iranilla ja Kiinalla on aika läheinen yhteistyö, politiikka ja näin edespäin. Miten sä tätä suhdetta kuvailisit? No, tässä on niin kuin aika selvää tietysti se, että Kiina pyrkii täyttämään ne tyhjiöt, joita Amerikka jättää jälkeensä, ja Lähi-idän osalta niin tässä on aika perinteisestä suurvaltakilpailusta kysymys tietyllä tavalla. Kiinan ja Iranin suhde sinänsä, niin siinä on tietysti paljon myöskin taloutta mukana, eli valtaosa Kiinan öljystä tulee Lähi-idän alueelta. Se on siinä 45% haarukassa. Ja vaikka Kiina on diversifioinut tätä tuontiaan, niin nämä Lähi-idän maat on tässä mielessä Kiinalle tosi keskeisessä roolissa. Kiina on toisaalta sitten Iranille suurin öljynvientimarkkina, ja tietysti Iran haluaa myös hyötyä mahdollisista Kiinan investoinneista. Sekin on sanktioiden takia tietysti Iranille ihan äärettömän tärkeä kumppani. Näillä on strateginen partneruussopimus vuodelta 2021, ja siellähän identifioitiin noin 400 miljardin dollarin edestä mahdollisia kiinalaisinvestointikohteita Iranissa 25 vuoden aikana. Eri asia sitten toki, että miten paljon näitä sitten toteutuu. Ja tässä oli myöskin, identifioitiin esimerkiksi satamien kehitystä Iranissa, ja näin niin kuin tämä öljy on tässä tärkeässä asemassa, ja sitten Iranille tietysti se, että Kiina auttaa elämään näiden sanktioiden kanssa. Mutta toki tämä sitten kietoutuu tähän Kiinan suurvaltakamppailuun, Yhdysvaltojen asemaan, ja nythän Iran otettiin mukaan BRICS-maihin, joka on tietysti BRICS on Kiinalle toinen tällainen tärkeä platformi sitä omaa valtaansa globaalisti kasvattaa ja osoittaa, ja Shanghai Cooperation Organization toinen. Ja tässä on nyt kolme Lähi-idän maata, Iran, Arabiemiraatit ja Egypti otettiin tähän BRICSiin mukaan. Ja noin vuosi sitten keväällä, niin silloinhan Kiina välitti nämä neuvottelut Iranin ja Saudi-Arabian välillä näiden diplomaattisuhteiden palauttamisesta. Kyllä tässä Kiinalla semmoinen keskeinen tavoite, mikä liittyy jälleen tähän Kiinan globaaliin hallintomalliin ja maailmanjärjestykseen, niin on korvata tämä Yhdysvaltojen rooli ja vähentää Yhdysvaltojen vaikutusta ja läsnäoloa Lähi-idässä ylipäätänsä. Mutta mä haluaisin vielä tuoda tähän yhden semmoisen näkemyksen ehkä, mikä menee vähän yli tämän Iran-keskustelun sinänsä, vaan tähän Lähi-itään ylipäätänsä, että läheiset suhteet tämän alueen maihin niin auttaa Kiinaa sitten myöskin edistämään omia päämääriään esimerkiksi kansainvälisissä järjestöissä, esimerkiksi YK:ssa.
Ja nyt sitten tietysti toi G20-kokous tuolla Perussa ja sitten Xi Jinping teki matkan Brasiliaan, niin koko globaali etelä, mukaan lukien tietysti myös Afrikka, niin nämä on tärkeitä alueita Kiinalle, koska joka ikinen maa, joka siellä ottaa Kiinan puolen ikään kuin tässä kamppailussa, jos tätä näin halutaan katsoa, niin auttaa Kiinaa sitten tulevaisuudessa siinä, että millä keinoin Taiwan saataisiin yhdistettyä takaisin emämaahan. Ja Kiina tekee sitä työtä tässä koko ajan myös. En väitä sitä, että Kiina haluaa välttämättä Taiwanin osalta sotilaallista konfliktia, vaan tietysti mieluumminhan se yhdistäisi Taiwanin muilla keinoin. Ja mitä enemmän näitä maita YK:ssa on, jotka lähtevät siitä, että tämä yhdistyminen on legiimi asia, niin tässähän voi käydä vielä niin, että tämä tapahtuu, tämä yhdistäminen diplomaattisin keinoin. No tuossa vähän käsiteltiinkin jo transatlanttista politiikkaa ja sen tulevaisuutta, mutta todettiin, että siitä ei paljonkaan voi sanoa, niin en kysy siitä sitten tässä tarkemmin enää, mutta tuosta Taiwanista, sehän on nyt ollut kuuma peruna jo vuosikausia, ajatus siitä, että Kiina jossakin vaiheessa voisi ryhtyä aktiiviseen sotilaalliseen konfliktiin. Siinä, mikä sen omasta näkökulmasta, Kiinan kansantasavallan näkökulmasta on ainoastaan Kiinojen yhdistäminen toisiinsa, eikä varsinaisesti toiseen valtioon hyökkääminen. Mutta minkälaiset kansainväliset seuraukset ja alueelliset seuraukset tällä olisi maailman politiikalle ja taloudelle tällä Kiinan invaasiolla Taiwanille? Nyt ei tietenkään kaikkia pystytä käsittelemään. Meillä on aikakin jo 10 minuuttia tässä enää jäljellä, että tämä on tietysti valtava kysymys, mutta jos sillä muutamaan minuuttiin tiivistää. Joo, no siis jos tämmöinen sotilaallinen invaasio tapahtuisi, niin tämähän olisi ihan järkyttävä vaikutus, ja sitäkin on vähän vaikea kuitenkin arvioida, sillä kysymys on sit siitä, että lähteekö USA puolustamaan Taiwania, keitä muita maita siihen ehkä lähtee mukaan tukemaan USAta. Eli siinä on hirveästi avoimia kysymyksiä, että minkä tyyppisestä invaasiosta me puhutaan. Puhutaanko me saarrosta, sotilaallisesta saarrosta ja niin edelleen. Mutta kyllä tätä on laskettu, eli jos olisi tämmöinen sotilaallinen invaasio kysymyksessä, mihin osallistuu muitakin osapuolia, niin voi olla kysymys siis triljoonista dollareista, jos on täysimittainen sota, ja maailman bruttokansantuote alenisi jopa 10%. Tämä on Bloombergin skenaarioiden pohjalta tämä luku. Tämä olisi todella niin kuin suuri shokki koko maailmalle, taloudelle. Ja tietysti sitten nämä riippuvuudet, joita meilläkin on puolijohteista ja pelkästään siitä, että tavara liikkuu Taiwanin salmessa, niin sehän pelkästään jo katkeaisi tällaiseen konfliktiin ja se laittaisi monia yrityksiä todella vaikeaseen asemaan Euroopassa ja aiheuttaisi toki varmasti myös ihan konkursseja. Mutta se, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin siitä, että Kiina on tehnyt niin kuin diplomatian puolella tämmöistä hiljaista työtä tämän eteen, niin että tämä yhdistyminen saataisiin tapahtumaan ilman sotatoimia, niin nythän viimeisen parin vuoden aikana Kiina on alkanut puskemaan kumppanimaitaan, partnerimaitaan toteamaan tämmöisissä julkilausumissa, että ne ei tue vain tätä yhden Kiinan periaatetta. Siis länsimaathan puhuvat tästä yhden Kiinan politiikasta ja Kiina puhuu One China Principle, eli Kiinan yhden Kiinan periaatteesta. Ja monet maat sitten tasapainoilee näiden sanojen ja välillä, että kumpaa tässä käytetään, mutta nyt tämä ei tunnu enää Kiinalle riittävän, vaan siellä on nyt joitakin maita, jotka on jo maininneet tämmöisissä yhteiskommunikeissa, että he tukevat tätä jälleen yhdistymistä, reunification. Egypti on tämmöinen maa, Malesian pääministeri Anwar Ibrahim totesi näin, Suriname,
sit joitakin tämmöisiä pieniä valtioita, ja me saatetaan helposti ajatella, että no ei näillä niin paljon merkitystä tämmöisellä Equatorian Guinealla ole, mutta silläkin on yksi ääni siellä YK:ssa. Että tässä on tämän tyyppistä kehitystä, mihin mä aikaisemmin jo mainitsin, niin on tässä vierellä niin kuin käymässä, että tuskin niin kuin, otan sen verran aikaisempia sanoja ehkä takaisin, että tuskin Kiina tällä tavalla Taiwania pystyy yhdistämään, mutta sanotaan, että jos joku sotilaallinen konflikti tulisi, niin tässä tapauksessa ehkä YKlla vielä olisi jotakin merkitystä, ja jos siellä suurin osa valtioista tukee jälleen yhdistämistä, niin toki tämä olisi sitten Kiinalle eduksi, mutta tämä kehitys on tosiaan tässä rinnalla niin kuin kulkemassa. No vielä loppuun ihan semmoinen yhteenveto. Onko jotain, mitä nyt Suomessa tai laajemmin Euroopassa pitäisi Kiinasta ja Kiinan roolista maailmanpolitiikassa tai taloudessa ymmärtää, mitä ei nyt vielä kunnolla ymmärretä tai ainakaan myönnetä? No on kyllä muutamiakin asioita, että yksi on tietysti tämä meidän riippuvuus, että me puhutaan de-riskingistä, mutta aika vähän on itse asiassa tapahtunut, ja nyt USAssa puhutaan Trumpin tuleva administraatiota puhuu aivan avoimesti tästä decouplingista, ja varsinkin kriittisillä aloilla, että tässä kyllä pystyttäisiin ehkä mahdollisesti ottamaan niitä tämmöisiä myös mahdollisuuksia huomioon, joita tämä voisi sitten vaikka Yhdysvaltojen suuntaan luoda. No, mutta sitten tämmöisiä vähän niin kuin muita asioita niin on tämä, että tätä Venäjän ja Kiinan suhdetta aliarvioidaan ja ei haluta ottaa vakavasti. Siitä tuossa jo puhuttiin, mutta sitten on myöskin tämä, että ei myöskään oteta kauhean vakavasti tätä Kiinan maailmanjärjestystä tai globaalia hallintomallia. Ja mä en enää puhuisi siitä, että Kiina yrittää haastaa, vaan Kiina tosiaan istuttaa sitä hallintomallia systemaattisesti YK:ssa siellä, missä pystyy, BRICSin kautta, Shanghai Cooperation Organizationin kautta, bilateraalisten suhteidensa kautta, globaalin etelän kautta. Ja nythän Xi Jinping sanoi tuolla G20-kokouksen aikana, että hän ikään kuin meni sieltä futurista presenssiin, eli hän sanoi, että ihmiskunta elää jaettua tulevaisuutta. Humankind is living shared future. Ja tämä shared future hän on tämä jaettu tulevaisuus, on tämä ajatus tästä, mikä pitää sisällään tämän Kiinan globaalin hallintomallin. Ja tämä on semmoinen, että kun tämä istutetaan YK:hon, niin silloin me ei puhuta enää ihmisoikeuksista, eikä tavallaan poliittisista oikeuksista, vaan silloin me puhutaan oikeudesta koulutukseen, terveydenhuoltoon, kaikista tämmöisistä tärkeistä ja hyvistä asioista, mutta tämmöiset niin kuin yksilön poliittiset oikeudet suhteessa vallanpitäjiin, niin ne niin kuin häviäisi tämmöisestä kansainvälisestä järjestelmästä. Ja nämä koskettaa suoraan meidän demokraattisia fundamentteja, ja tästä me puhutaan yllättävän vähän. Niin, muistan, kun tuossa olin kuuntelemassa kuuluisan kiinalaisen professori Jan Zhuetongin, vai miten tämä lausutaankaan, luentoa reilu vuosi sitten, ja hän totesi, että niin kauan kuin maailmassa, vai oliko nyt siinä tapauksessa, että Kiinassa on yksikin köyhä ihminen, niin demokratiasta puhuminen on snobismia. Ei nyt ihan näitä sanoja tainnut käyttää, mutta tämä kai se yleinen ajatus siellä on. Vai onko niin, suunnilleen näin? Nyt kyllä Xi Jinping myöskin toi Kiinan punaiseksi linjaksi, eli red line, tämmöinen, jota muut eivät saa ylittää, muut maat, eli Kiinan tämmöinen ydinintressi niin on demokratia ja ihmisoikeudet. Eli heidän oma määritelmä siitä, mitä demokratialla ja ihmisoikeuksilla tarkoitetaan. Ja tämä, että se on tämmöinen ydinintressi, punainen linja siinä, niin tarkoittaa, että tätä määritelmää ei muiden sitten pidä haastaa. Että kyllähän Pekingistä silloin nähdään, että tämä heidän järjestelmänsä on ylivertainen, he pystyvät tuottamaan kansalaisille jotakin sellaista, mitä demokratiat ei pysty tuottamaan, eli vakautta, hyvää elämää, ja sitten taas demokratiat nähdään tämmöisinä hajanaisina ja epästabiileina.
Ja ei me kovin vahvalta tällä hetkellä vaikuteta, kun Kiinasta päin katsellaan tänne suuntaan. Mm. Kiitos haastattelusta, Sari Arho Havreen. Kiitos paljon.